Hyvää huomenta, muruseni. Joo, se olisi lauantai-päivä. Lauantai-päivä ja... Huomenna on viikon viimeinen päivä, eli sunnuntai, ja taas alkaa uusi viikko. Näin ikään. Joo. Eilen yritettiin tulppaa. Minä yritin itse tulppaa irrata. Ostin eilen. Ottakaahan toisessa päivänä ostin sellaisen tulppa-avaimen. Vittu maksoi vain 3 euroa. Ei vittu. Liian halpa. Niin kuitenkin. Maksoi 3 euroa, niin saatanan paska oli, saatana vittu perkele. Siinä oli se tulppa, tuo joku kuminen tuo rinkula, siellä sisällä. No se jäi sitten vielä yhteen tulppaa kiinni. Eikä ei saatu sitä toista tulppaa poikki edes sitä, kun se oli se kuminen, se rinkula olisi nostanut sen mukana. No joo, tuo nytten kannen tiivistä, ei vittu venttiilikopaan irrottamaan, sitten tulee sitten uusi video. Aikanaan. Koska pitää myös vaihtaa venttiilikopan tiiviste. Että näin ikään. Joo, eilen tilasin peilin. Se sitten laitetaan, kun tullaan aikanaan matkahuollossa. Sininen värinen peili. Niin. Katsotaan, millä se video siitä tullaa aihe. Tai millä video tullaa siitä sitten. Pikkuhiljaa kun laittaa, niin on tullut kuntoon. Tänään myös käymme vähän pesemässä tota sisältä. Jos mä lävän yleispuhdistus ainetta, niin sillä vittu, kun ei ole oikeita aineita nytten käytössä. Pitää miettiä, jos pesistä. Tai puhistas vähän koelauttoja tuollaista. Mutta palataan videoiden iären tuosia. Kiitos kun katsoit tämänkin videon. Vähän miettimistä oli tässä autoprojektin ja. Eilen tosissaan kävin ottamassa omille nimelleni. Telegram-käytössä otin poikkeisemalla. Että näin ikään. Mutta palataan videoita jäädä. Moikka!